Kinnunen lähtee sitten haastamaan Jonassonia. Kinnunen laidassa kahden pelurin puristuksessa, sitten lähtee Rantala laitaan pitkin. Rantala. Ja Joona Rantala laittaa ottelun heti yhteen nollaan. 0.23 kellossa. Ja Joona Rantala, tarkka laukaus tuonne alakulmaan ja peli yhteen nolla. Aika tommonen joonamainen maali. Kaksi maalia samanlaisessa tilanteessa. Silloin toisen taisi tehdä Rantala. Nyt sitten niin Rantala tekee laittaa pallon reppuun tyylikkäällä VV:llä. Siinä käy sitten Timi Aholalle pieni hassisyöttö ja Joona Rantala lyö pelin sitten 2-0 näissä 7.41. Tuohon ei syöttäjään merkity, mutta eikä Ville Ranki, kuten kokoonpanoihin on merkattu. Allekirjoittanutkin muutaman kerran. Puhunut vääristä kavereista, kun hetki menee, että oppii tunnistamaan pelaajat Rantala, Johansson ja Näytäkuningas laittaa pelin 3-0. 19 sekuntia ennen ensimmäisen erän puoliväliä ja lukematti sitten tosiaan 3-0 Henri Johansson maalin tekijänä ja Joona Rantala syöttäjänä. Molkka kokeilee, Alki peittää tämän, Kurkikangas. Pallo pomppii, Alki hyvin pallon mukaan. Laakso, poikkari Kovaselle ja Joonatan Kovanen laittaa sitten pallon repun puolestaan. Kovaselle kolmas maali tällä kaudella, Mikko Laakso syöttäjänä tähän. Ja siinä jälleen vähän huolimaton peli Steelersiltä ja hyvä maltti Laaksolla suojauksesta. Viitanen pitää pitkä pallo, Koistinen pääsee, sitten mennään Viitakoski, Koistinen kaksin läpi ja Valtteri Viitakoski naulaa pelin 5-0 Jere Koistisen syötöstä ja siinä jälleen sitten huolimattomuutta pallolla Steelersillä ja KRP. Hyvä katko Koistiselta. Varmasti Koistinen halusi kauden avaa syöttöpisteen siitä, että kaksi maalia on Koistinen räpännyt. Nyt sitten Kinnunen tulee pyyhkiin pölyt. Johansson heittää Rantalalle. Joona Rantala laittaa hatullisen täyteen, kun 16.25 on kellossa ja peli on sitten jo 6-0 lukemissa. Tämän maalin myötä, että aika kylmää suihkua tarjoilee kyllä nähdä tällainen ensimmäiseenkin erään jo Steelersille. Takaisin Krummisille alakertaan Jonasson. Syvästä löytyy Rantala. Rantala pyrkii pelaamaan Johanssonille ja Joona Rantala laittaa ottelun neljännen maalinsa. Reboundista sisään 7-0. Entä toinen erä nyt kauhean hyvin Steelersin kannalta alkaa. Kahden pelaajan paineistuksessa vaihtaa puolen. Jonasson ja Henri Johansson 8-0. Hyvä karvi Niko Jonassonilta kulmassa jako keskelle. Tuntuu, että Niko saattoi jotenkin aavistaa, että Näytäkuningas siihen keskelle tulee ja räppää pallon ykkösellä tuonne aika ylös vasempaan nurkkaan ja lähtee etenemään maalin takaa. Pysyy pallossa Laaksolle pallo. Laakso tyylikkäällä harhautuksella ja Mikko Laakso pistää kauniin repun siitä Lauri Alki syötöstä. Siinä sitten Mikko Laakson esitys omista taidoistaan. Tyylikkäät pikku veivit siitä ja pallo alanurkkaan, lukemat 9-0. Kyllä, upeita yksilötaitoa näyttää Mikko Laaksonit siinä, että pyörähtää siinä pikku spinoroundia ja laittaa pallon takakulmaan. Niin. Krummins Eero Kauppinen lähtee antamaan heti välittömästi painetta Moritz Krummisille ja saakin pallon itselleen, hyvin jakaa Eero Kauppinen. Ja siitä sitten Henri Stenberg pistää ensimmäisen Steelersin repun tänään ja Eero Kauppiselle siitä syöttöpiste. Hyvä karvaus siitä nuorelta Eero Kauppiselta. Vaikka Krummis palloon selkeästi ehtikin, niin Kauppinen ajoi loppuun asti kiinni, sai pallon ja kentällä saavut Steelers ainakaan vielä lähde vaihtamaan. Mäkinen. Maltilla katsoa Mäkinen. Hyvin hakee. Olipa kaunis syöttö Miska Mäkiseltä ja Niko Jonasson ei oikeastaan laukoissa edes katso maalipäivän laukoa. Siitä suoraan pystysyötöstä ja vasempaan ylänurkkaan. Niko Jonasson eli kauden kuudes maalia. Onko illan kolmas tehopiste, 1+2 taitaa Nikola olla tänään plakkarissa. Ja kaikki aikaa kolmanneksi tehokkaan Divarin playoff-kevät, niin Junaissonilla itsessään on halus kaikki aikaa viidenneksi tehokkaan playoff-kevät. Ja kaikki sitä kovin pistekevät ollut hänen silloisella tutkaparilla Ville Lastikalla samalta kaudella. Sitten Jere Koistinen laittaa pallon jälleen reppuun ja 11-1 lukemat taululle. Siitä saatiin sitten KRP kolmoskentältä se onnistuminen jälleen, mitä peräänkuulutit tuossa. Siinä Koistinen yhden kerran pistää rystyläisen pomppupallosta ohitse, mutta sen jälkeen pallo haltuu ja varmasti tuonne Kinnunen hakee laukausta. Alkki kuolettaa tämän ja heittää pallon pitkään, sitten menee kaksi vauhdikasta kaveria sinne kulmaan. Viitakoski ja Kinnunen. Viitakoski hyvin pysyy Viitakoski pallossa ja Valtteri Viitakoski laittaa alivoimalla pallon reppuun. Ja viulutuuletus, aika röyhkeä. Kyllä, Kanadan maajoukkuemies Valtteri Viitakoski niin varmasti nauttii pelaamista, että pari tulevaa maajoukkuekaveri on kentällä aina katsomassa, miten Valtteri pelaa tänään ja pari maalia tänään jo. Sillä on ihailtava työmuora kyllä Paula Harjolla siinä, että
toinen vaihto tähän iltaan. Ja molemmissa vaihdoissa edustanut edukseen, että työmoraali on kyllä kunnossa. Ihana syöttö Mäkiseltä ja Grummins pistää sitten aika rauhassa pallon reppu sinne. Nähtiin jälleen Mäkiseltä toi pitkä avaus ja oli kyllä aika hävyttömän kaunis syöttö. Ja viimeistelyssäkään ei kyllä mitään vikaa ole. Morix Grummins laittaa pallon reppuun. Viitanen. Alkki. Ja näin ottelu on sitten saatu pakettiin. Katsotaan, jos saataisiin Roope Wikström vaikka tuolta haastatteluun. Häneltä pirteän mukaan tulla tähän penkin puolelle. Rutiinisuorituksen KRP tänään 3 pinnaa, että aikamoisen kylvyanto kyllä Steelersille.